Gregoire on Lukosta toisena 31 pisteellä. Nyt mennään aikamoisella voimalla Langhammerin maalille. Langhammer antaa iskua nyt siellä yhdelle mustapaidalle ja sit onkin melkoinen hässäkkä valmis. Tuomaristolla on kättä pystyssä ja tanssipareja löytyy useampikin kappale. Toivottavasti Langhammer on maalillaan kunnossa melkoisella ryminällä sitten. Kotijoukkue rynnistää maalille. Katsotaan nyt sitten kuinka paljon tästä istuntoa kellekin annetaan. Johan nyt sitten melkoinen tunneryöppy saadaan tähän erään alkuun. Ojan takana ajaa sinne maalille. Menee Langhammeria päin. Tässähän nyt viime viikkoina on useampikin pääosuma tullut Langhammerille ja ei se kyllä taaskaan kaukana ole. Mutta taitaa onneksi me kroppaan tulla enemmän tämä osuma. Vähän takaraivoaan Langhammer siihen tolppaan lyö. Ojan takaiselle maalivahdin estämisestä. 2 minuutin istunto ja Olli Salo sitten käy keskustelua tuomariston kanssa.